No niin, ne morjesta kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me jälleen kerran tullaan avaamaan paketteja EFC:ssä. Ja tänään mulla on tosiaan luvassa jälleen kerran 8x10 sekä 8x50 jonkun verran. Ja sitten mulla löytyy pari 82 plus perpikkiä, ne nyt ei ketään kiinnosta, mutta mä nyt ajattelin tehdä, että ihan vaan huvikseen testiksi, vaikka onks nää hyviä. Ja kun mä kuvaan tätä, niin kello on 5:30 ja tosiaan tää tulee tänään, niinku pitäisi tulla julki, jonka takia mulla on vähän ns. Kiire, vaikka no periaatteessa mä vaikka julkaistaan 8:lta, mutta tää tosiaan tänään video tulee vähän myöhemmin, koska mä vasta nyt pääsin himaan, niin toivottavasti ei liikaa haittaa, mutta joo, no lähdetään suoraan avaamaan näitä paketteja. Mä en yhtään muista, kuinka monta 80 ja 80 mulla on, mutta ne avataan ainakin, ja jos sieltä tulee jotain ihan ok tai ei tuu mitään hyvää, niin saatan tehdä vielä pari lisää. Mutta kuitenkin, lähdetään avaamaan näitä perpikkejä, vaikka testiksi, että onks nää niinku hyviä. Ne ei ole mitenkään tää pääteema tässä videossa, mutta mä ajattelin vaan tehdä näitä, jos nyt nää olisikin jotain hyviä, mutta ekat kaksi ei ole ollut mitään hyviä. Nyt tuli Reiten vaikka siitä sitten. 88 rating, ihan ok. 83 Mancini vai Mancini. Avataan aika nopeasti. Kebler, 94 rated. Ja sitten lisää, olisiko jotain hyviä. 84 rated Maieri. Ja sitten vielä viimeinen 82 plus B-pikki. No ihan ok silleen. Että kaksi walkouttia, ihan ok. En mä valitakaan. Mä olisin muuten tehnyt paketteja enemmän. Mulla näkyy vain 10 kappaletta. Voit muuten tehdä enemmän, mutta mulla loppuu totsit kesken. Mulla on niinku aina silleen, että mulla aina tuntuu näiden pakettien avauksien jälkeen, että hirveästi sain totseja. Vaikka mä sainkin ehkä paljon totseja, mutta ne kaikki totsit on samoja kortteja koko ajan. Ne vaan koko ajan tulee duplikeetteja. Joten sen takia mulla ei oikeasti loppujen on niitä niin paljon. Jonka takia mä en pysty tehdä vaan 10. Mutta, kun mä sanoinkin, että jos avataan nämä aika nopeasti, niin tehdään näitä lisää sitten vielä. Ehkä se on myös hyvä, että jos avataan nämä nopeasti, niin sitten mä voin tehdä lisää näitä vielä. Mut joo. Lähdetään avaamaan ensimmäistä 84x10 pakettia. Sieltä tulee totsi, mutta mikä totsi saa tai mikä kortti sieltä tulee. Onko se Renard Futis? On. 98 Futis Renard. Come on, 98 Renardi. Ainakin saadaan ehkä otsikko tälle videolle. Se on jo aika selkeetä, vaikka tosiaan se on duplikeetti. Mutta ei se haittaa. Se on tosiaan duplikeetti, mutta niin. Ainakin se on hyvä nimen tälle videolle, jos ei tule mitään hyvää. Mitään muuta hyvää. No joo. Sitten avataan seuraava. Avataan sen nenäpaketilla. Olisi ihan kiva, että se näyttäisi, että sieltä tulee Futis, koska Futis sitten on huomattavasti haipeempia kuin totsit. Ei ketään totsit kiinnosta. Liti Litmanen itse goatti, mutta sekään ei voi hirveästi valitettavasti kiinnostele, koska Litmanen nyt ei ole korttina mikään erikoinen. Mut joo, sitten seuraavaa pakettia avataan. Mä en oo ihan varma. Mä en lähde mitään sanomaan, mutta ehkä tänä iltana saattaa tulla mahdollisesti striimiä. En sano vielä mitään. Ja jos tulee, niin se saattaa kestää vaan vaikka tunnin esimerkiksi. Mutta katsotaan. Mä en oo ihan varma. Onko se Marcos Llorente? On! Marcos Llorente, tähän ei maksa mitään. Mä kävin kattoon, niin tää oli kuin 20 tonnia. Mutta sentään se on uusi Futis-kortti. Ja tää on niinku silleen, statseltaan on kyllä kova. Et ihmettele, miksi tää on näin halpa. Ei ehkä mene mun tiimiin, voidaan käydä katsomassa ihan mielenkiinnosta, mutta tää pystyy pelaamaan esimerkiksi, ei tää mene. Mutta toinen Futis, mä oon saatu 97 rating, 98 rating, mutta eihän ne parhaimpia vielä oo, koska meillä on siellä ainakin vielä Son saatavilla, sit siellä on mitä muut, Beckham, sekä Futis-ikoni, mitä muut siellä on, onko se Lucio? Mitä muita siellä oli? Mä en muista ollenkaan. No joo, otan tän enää paketilta. Mut joo, en tosiaan tarkkaan muista, mitä kortteja siellä on saatavilla. Cami, mikä se, mutta ei saa joku turha muuta. Ei kiinnosta pätkääkään. Mutta totsit ei luultavasti ikinä ole duplikeitteja. Jos mä tosiaan teen ne 8x10, kun mä sanoinkin, että mulla on vähän tämmönen kiireellinen aikataulu, niin jos mä niitä teen lisää, niin mä en sit leikkaa niitä. Ihan vaan sen takia, että mä haluan tänään saada, mä en halua menettää mun striikkiä. Ja mä en ei leikata, koska siinä leikkaamiseen ei mene kauan, mutta sitten kun mä että se menee tiedostona, latautuu, ja sitten kun mä julkaisen sen tai lataan sen YouTubeen latautumaan, niin siinä menee yli 2 tuntia oikeasti, mun on itse asiassa netti. Niin sen takia mä en tuu editoimaan sitä, että jos tehdään näitä lisää, niin ne on sitten, ei ole editoitu. Mutta
Se voisi vaan skipata, mutta joo, se on se syy, koska mä haluan kuitenkin jatkaa tätä mun hienoa striikkiä tässä nyt vielä ainakin hetken aikaa. Ja tulee pari kiisumia, se on sitten totsi toinen, mutta ei kiinnosta, toisin sanoen. Zaire Emery ei kiinnostele. Voidaan vaikka tehdä, en mä tiedä. Ei se nyt hirveän kauan mene, kun mä tein yhden paketin. Ehkä joku, ensimmäinen 20 muuta. Mutta ei siinä kauan mene, että mä otan yksi, tehdään pari tuossa. Niin kuin leikkaamatta. Toivottavasti ei liikaa haittaa, mutta kuten sanoinkin, niin se on ihan oikea syy. Ei ole se, että mä jaksain leikata, koska siinä ei hirveän kauan menisi. Mutta ihan vaan se, että haluan tänään kuitenkin jatkaa tätä mun striikkiä. Ja sekin on syy, miksi tämä video tulee joskus tyylin 8 aikaan, 7 aikaan. Mut joo, sitten 4-8-10 vielä avattavissa, mutta tosiaan tehdään varmaan vielä lisää näiden jälkeen. Koska ei ole vielä tullut mitään semmoista ihan hirveän hyvää. Joten haluan vielä ainakin avata vähän vielä lisää. Ehdottomasti. No nyt onkin tullut niinku eri totsia hyvin paljon. Ja se on ihan hyvä juttu, mutta mä en tiedä kuinka monta pakettia mä tuun tekemään. Pitää katsoa. Seuraavaa jälleen kerran totsia, mutta mikä se ensimmäinen, vähän niinku totsia ennen oleva pelaaja on? Onko sekin totsi? Se on ikoni. Onko se joku hyvä ikoni? Ei. Brinch. Ei kyllä voisi pätkääkään kiinnostaa. Taas jälleen kerran kaksi uutta totsia. Ihan jees juttu. Mä saatan muuten myös tehdä semmosen, siellä on semmonen ikon player pikki, niin saatan myös sellaisen tehdä. Siellä on joku, oliko se 93 plus putis viiva icon player pick tai joku tommonen. Se on mutta 2.7. Muuten olisi ihan hyvä, mutta tää on jo mulle ja eikä se maksakaan mitään. Mutta jos siellä oli semmonen joku, mikäkään se oli? Joku siis semmonen 93 plus footies ja Rage of the Game icon player pick. Joten voidaan vaikka tehdä se. Tehdään se vaikka näiden jälkeen. Viimeinen 8-10, mutta ei tämän videon viimeinen paketti, koska meillä on onko se tahas? On. Toinen kerta putkee. Mut joo, tosiaan nyt ihan vaan varoituksen sananen, että tosiaan kyllä avataan vielä lisää tässä videossa, mutta kuten sanoinkin, niin mä en niitä nyt leikkaa, syynä se, että mä nehi, niin ei leikata, että se video tulee tänään julki, jonka takia mä nyt nopeasti tässä vaan yritän mahdollisimman nopea tehdä sen. Eli tehdään ensimmäisenä tää 1 of 4, 3, 93 plus, Grace of the Game, viiva footies ikoni, player picki. Tää näyttää sen verran kovalta, että tehdään tää nopeasti. Mä yritän tehdä mahdollisimman nopeetan, että tässä nyt ei mene sitä niinku minuuttia enempää, kun mä teen tän. Koska mä varmaan teen tän vielä jokin stat-revealilla tyyliin, niin mä veikkaan, että mä teen nyt 8-10 kyllä yhtä. Tai katsotaan, mutta ainakin tää nyt tehdään tähän alkuun. Eli 89 rated squad, eli tosta vaan noita 90 ratingeja ja pari noita 89. Ja sit loput jotain tyyliin 8-4. Ehkä se sitten riittää. Katsotaan. Sieltä loput 8-4. Katsotaan, jos riittää. Toi 8-9 pois, mutta jos ei riitä, niin katsotaan, riittääks toi 8-9. No niin. Se saadaan tää ensimmäinen skuodi tehtyä. Ja sitten tehdään toi vielä toi toinen tosta noin. Mikä se nyt olikaan? 91 rated squad. Tää on jo vähän korkeampi arvoinen. Mut joo. Tässä täältä voi saada vaan Creators of the Game footage. Mä toivon, että sieltä tulee jotain hyviäkin kortteja, jotain hienoa. Laitetaan Kakpo sinne. Mikä se toinen duplikeitti oli, mikä oli niinku tosi kova rating? Mä muistan nyt tarkkaan. Se oli joku footage. Olisiko ollut? En muista, mutta joku kortti oli tosi yleinen. Mutta no, laitan tosta vaikka noin tosta. Carles Puyol. Jos laitetaan niinku Creators of the Game kortti, niin ehkä me saadaan joku tyyli, joku Ronaldinho sieltä. Ehkäpä. Katsotaan, jos me laitetaan nyt niinku täältä vaikka 89 ja muutama kappale. Tää loput 89 ja katsotaan, riittääks tää rating. Musta tuntuu, että tää menee jopa yli. Taitaa muuten oikeesti mennä jopa yli. 92, no ei hirveästi yli. Ja koska mä oon niin pihi tyyppi, niin laitetaan tästä nyt nopeasti vaikka Kepler pois. Nyt se on sit niinku 91 rating. Vaikka voisikin vähän alentaa vielä, niin ei kiinnosta. Lähdetään avaamaan tosiaan nyt tämä 93 plus Grades of the Game viiva footies icon player picki. Joten tää on aika kova. Ja tosiaan niinku normaalistikin, niin tehdään tämä statti revealina, koska tämä on sen verran kovaa kamaa mun mielestä.
tosi kovaa kamaa, niin tehdään tosiaan tämä nyt tässä alkuun. Statti revealina. Noin. Ja tosiaan hyvin perinteisesti tosta noin. Ja mä en yhtään muista, oikeastaan tiedä hirveästi näitä futis-ikoneita, minkä ne statsit näyttää, enkä myöskään hirveästi Create of the Gamea, joten tää voi olla hyvin vaikeeta. Niin kuin ainakin alkujaan tietää, kun näkee ne statsit. Joten innolla ootan kyllä. Mut joo, lähdetään katsomaan ja mitä tää antaa. Katsotaan. Let's go. Okei. Okay. Hei, toi on muuten hyvä. 86 physicality ei ole millään tavalla korkea, mutta myöskin hyvä, koska 98 stamina. Tää voi olla joku hyvä kortti. Aggression, en tiedä. Ei tuu vielä ketään niinku mieleen. 70 jumping, 79 strength. Ihan semi hyvä. 76 defending. Ei mahdollisesti niinku alimmasta päästä, mutta ei myöskään tietenkään korkeammasta päästä. Aika outoa, että sillä on hyvä headnäkkörsi, mutta se osaa hyppiä. Ei tätkään tuu ketään mieleen. 95 dribbling. Okei, okay, no katsotaan nyt vielä, mutta 95 dribbling kuulostaa aika surkealta. 94 passing. 95 vision. 94 crossing. 93 free kick accuracy. Short pass. 94 long pass. 93 ja curve. 92. Näyttää ihan hyvältä. 91 shooting ihan ok. Pace ihan ok. Nedved. Okei, okay, no ensimmäisenä pelaajana toi ei millään tavalla oo hyvä. Mutta ehkä seuraava niin sanotusti räjäyttää pankin ja arvatkaa mitä mä katoin. Tai en kattonut vaan näin, että siellä ei ollut mitään, joka tarkoittaa, että se on maalivahti. En tiedä kuka maalivahti. Peter Cech vielä duplikeitti, mutta aika antiklimaattinen. Okei, sit vielä viimeinen. Nyt please sano, että tää nyt edes räjäyttää pankin. Sano please, että tää räjäyttää sen pankin. Katsotaan. 94 physicality, 88 jumping, 87 stamina, 96 strength ja 97 aggression. Ei kerro mulle vielä hirveemmin mitään. 95 defending. Voisi olla tyyli joku Maldini, vai onko Maldinilla jotain korttia Grace of the Gameista tai Futisista? Ihan varmasti on. Ehkä. En ole varma kyllä. Ei muuten oo. Mitä ainakin se voi saada paketeista. Okei. Okay. Okei. Okay. Riippuu mikä pace. 92 pace. Desai. Okei. Okay. No yksi futis-ikoni täältä tuli. Ja Desai, Peter Cech ja Nedved. Mä nyt käyn nopeasti katsomassa tuolta futisista, että ei futisista, vaan futbinista, että onks näillä mitään hintaa. Desailla on huikeat 39 tonnia, joka tarkoittaa, että Nedvedilläkään ei ole hirveästi mitään hintaa. Otetaan vaikka toi Desai tuolta. Ja koska tää video on vasta kestänyt vähän aikaa ja mä haluaisin kuitenkin vielä jatkaa tätä, niin pitäisikö tehdä vielä toinen tämmönen? Tehdään toinen tämmönen. Voiko tätä tehdä ikuisesti? Ei varmaan. Nyt pystytään ikuisesti. No okei, en tee ikuisesti. Mutta tehdään vielä yksi tämmönen 9,3+. Koska äsken oli sen verran huono, niin tehdään vielä toinen. Tehdään vielä toinen tähän väliin. Koska miksei? Tosiaan muistakaa skipata tää kohta, koska mä en tosiaan tätä leikkaamaan ihan vaan siitä syystä. Tottakin voitte katsoa tän ihan sama, mutta en usko, että tässä nyt mitään erikoista tapahtuu, kun laitan nää squadit. Mutta tehdään vielä toinen, koska sen verran vähän kestänyt tää video. Mun mielestä 12 minuuttia on aika vähän. Joten haluan vielä vähän jatkaa tätä videota. Ei, joo, laitetaan noin tosta tonne tiimiin, noin. Mut kohta pitää kyllä lopetella, kun on kiireellinen aikataulu tänään. 91 squadi. Vaikka menee vähän yli niin ihan, että laitettiin tänne pari tommoista Peter Cech, joten jos se on taas vaikka jotain tosi hyvää sieltä. Ken tietää. Mitä jos sieltä tuleekin jotain tosi kovaa. Koskaan ei voi tietää sitä. Sitten tosiaan vielä 89 rated squadi. Laitetaan toi Renard oli se, mikä me saatiin jo niinku kerran. Laitetaan se sinne, koska sitten jos mä tuun saamaan se uudestaan, niin sitten se enää duplikeitti, joka on ihan kiva. Laitetaan Desai sinne, koska me niinku äsken saatiin se, ja nyt kun laitetaan se tonne, niin mä otin myös Peter Cech, joka NS saatiin tosta äsken, niin nyt kun mä niinku avaan tämän paketin, niin sieltähän tulee pakosti jotain hyvää, koska me ollaan niinku vähän niinku uhrauduttu tai laitettu uhrilammas sinne vetämään pari tommoista ikonia,
ikoni tonne muutama, jotka saatiin just äsken tosta ja muuten vaan niinku hyviä reitingejä. Musta Renardkin on kova reiting, niin kattokaa nyt mitä tässä tapahtuu, kun käydään tota... Okei, yksi reitting liian iso, joka ei haittaa, koska voidaan tota ottaa tuolta toi... Ei kun ei saan tosiaan voi ottaa pois, se on ainoa mitä ei voida ottaa pois. Kun se menee tuonne 89, niin sitten lähdetään avaamaan. Vai pitäisikö, ehkä tuota, yksi tuommoinen uhrilammas tuota pois. Otetaan toi Renard, koska se ei ole uhrilammas. Desai on uhrilammas. Vai? Okei, otetaan Desai pois nyt ihan sama. 98 Renard menee sinne. Ja nyt avataan vielä toinen. Toinen vielä 93 plus Create of the Game kautta Footies ikoni. Let's go. Nyt tehdään tosiaan tääkin tietenkin. Tätti revealina, mutta tää on varmasti viimeinen tässä videossa. Mutta katsotaan, jos täältä tulisi jotain hyvää vielä. Videon lopettava hyvä tuuri. Noin, nyt se lähtee avautumaan. Ja nyt mä katson, että... Noin. Ja nyt mä en saa katsoa itse. Noin. Okei. Nyt lähdetään liikkeelle. Onko statsit siinä? Onhan se. Okei. 94 physicality. 99 jumping. 91 stamina. 97 strength ja 91 aggression. Näyttää oikein jees. Teippo mikä defending. Okei. 99 defending. Kaikki muut paitsi slide tackle on 99. Mä en tiedä mitä pelaajia siellä on saatavilla. Mä en muista yhtään. Creates of the game ja futisessa siis mulla ei mitään haju mitä ikoneet siellä on saatavilla. Mut 99 on aika kova. Sanonpa teki selvää. Okei se on, joo no tuli aika selväksi että se on toppari. Joten pace meitä kiinnostaa. Kuka tää on? Okei, toi oli aika antiklimaattinen, nimittäin Fernando Hierro on myöskin untradeable duplicate. Ei tässä oikeesti mitään järkeä. Tässä ei ole mitään järkeä. Taas untradeable duplicate. No joo, jatkuu. 88 physicality. 88 strength. Okei, tää ei kerro mitään, katsotaan seuraava. Okei, tää on hyökkääjä. 99 dribbling. 96 agility, 96 balance, 99 reactions, 99 ball control, 99 dribbling, 99 composure näyttää oikein kivalta. 98 passing näyttää ihan jees. 96 shooting näyttää ihan kivalta. 92 pace ei ole niin kiva. Dennis Bergkamp. Jaa. Okei, no nyt ei kyllä näytä kivalta. Jos tää nyt viimeinen ei räjätä pankkia, niin mä oon hyvin pettynyt. Olen hyvin pettynyt. Tai ei tarvitse räjäyttää pankkia. Tai siis voitan Tarnoldin, jos haluat. Mutta semmoinen, joka räjäyttää pankkia, on semmoinen parin sanan tonni. 300 tonni on riittävän mulle. Kiitos. Okei. Ei ole sama statsi. Mun mielestä se oli joku 84 se toinen. Mä en muista mikä kortti, mutta se oli mun mielestä vähän alempi. Mikä saatiin äskeistä tyyppikistä. 51 defending, 99 ag. Okei, tää on hyökkääjä. 97 dribbling, mutta... Agility ja balance on vähän alemmalla puolella. No, ehkä tää voi vielä... Okei, 96 passing, näyttää kovalta. Okei, 95 shooting. Okei. Sokrates. Onko Sokrates kallis? Me saatiin kolme futis-ikonia pelkästään täältä. Joten siihen nähden ihan kova. Mä veikkaan, että jos mä katson, niin Sokratesinkaan hinta ei ole tuu ole mikään korkea. No, 242 tonni. Mä pyysin yli 200 tonnin, muutaman 100 tonnin ikonia ja me saatiin muutaman 100 tonnin ikon, joten valitanko? Ehkä vähän, mutta en hirveesti. Mutta en hirveesti. Okei, no, meneekö Sokrates tiimiin? No, eihän se hirveesti kyllä tule menemään. Vai meneekö? Ei se kyllä mene. Vai meneekö? Ei se kyllä. Ei se mitenkään voi mennä. Okei. Ihan vaan se, että jos jotain kiinnostaa... No, tämä tiimi ei muuttunut ollenkaan, niin ei tässä ole mitään erikoista. Vieläkin on samat pelat, mitkä pitää muuttaa. Ja kuten mä oon tässä monta kertaa tämän videon aikana sanonut, että mulla on hieman kiire ihan vaan tämän videon julkaisussa. Niin tota, joten no, tämä kuitenkin kestänyt aika kauan, joten lopetan tämä video tähän. Kiitoksia oikein tämän videon. Ja tota, kommentoikaa vaikka alas, jos tota, videoideoita, joo. Mutta... lopetan tosiaan tämän videon tähän. Kiitos katsoa tämän videon. Muistakaa painaa tykkää, sitä tai kommentoida. Nähdään ensi videon parissa. Se olisi moro!